Niin silmäpussi. Nyt oot jo. Hei, meillä on tänään tosi nasta päivä. Mä ajattelin ton Tiian kanssa vähän semmoista, että me tehtäisikin tämmönen, mikä sitä on, my day. Tai se ei ole my day. Meidän päivä. Meidän tää päivä. On tosi, tosi monitahoinen nyt tänään, niin kun, että ei voi edes ymmärtää. Joo. Meille tapahtuu. Joo, kato. Eli nyt on lauantai aamu. Siis me ollaan jo, paljon kello? Se on ennen hirveen vähän, hirveen siis tosi vähän. Tiiakin on lähtenyt jo tuota... Mä oon herännyt jo 5 ja mennyt nukkuun 2. Ja... Niin, Tiia. Mä ressasin, kun mä tulin Porvoosta ja sit mennään vielä Lohjalle, että missä on vessa. Niin, toi ei kun ei Tiia. Mä en pystynyt nukkuun, mies sanoi aamulla, että kyllä sä oot hullu, mutta sä oot mun rakas hullu. Niin, ja sit kun ei voi tietää, ei. Sun pitäisi aina olla ne vessat tiedossa. Niin, niin nyt on no, kyllä. Mä luotan, meillä on semmosia mestoja tänään. Mä luotan, että joka paikassa on vessa. Mäkin luotan. Mutta tässä on tunti kyllä. Se vene homma. Siellä. Tässä on tunti kyllä, että voi kato, olla, mä että... mä nyt tänään yhtään... Onks tenat mukana? Mulla on nyt tenaa, kato siksi, että kun mä en tiennyt, onko vessa. Joo, eikö se aikuisille naisille se on? Siksi mulla on nää, että mulla on niin hirveet silmäpussit. Mä oon kyllä käyttänyt Jamelan kultanaamio aamulla. Ai ja mä laitoin tota Clanclown naamio. No, se näkyy. Se joo, hehkuu. Mut hei, me ollaan nyt siis täällä. Ihan täällä stadissa, täällä Sokoksen kulmilla. Ja me lähdetään nyt Länsi-Uudenmaan matkailun. No kyllä, lumomatkailu. Lumomatkailun matkalle. Joo. Ja tota, meillä tulee ihan hauska päivä. Illaakin on vielä muotinäytös tiedossa, niin. Mutta me ei olla menossa. Eihän me tiedä mennä lavalle. Ei voi tietää, kun mulkin on nyt nämä veneilyvaatteet päällä, jos kutsutaan. Joo, lavalle ei ole ehkä menossa, niin. Mutta hei, me palataan. Moi! Missäs me ollaan, Tiia, nyt? Me ollaan ensimmäisessä kohteessa. Ja mikä meidän kohteen nimi on? Me ollaan Lohjalla Cafe Laurissa. Joo, ja mitäs täällä on? Täällä on ihan mielettömän paljon Maijullekin joo, ruokaa. Joo, siis täällä on ihana. Siis joo, oikeesti, mä oon kuullut tästä paikasta, että täällä on niin kuin paljon gluteenitonta. Niin. Mutta mitäs täältä sitten löytyy? Onnen tyyssiä. Siis täältä löytyy, olikohan täällä 5 lajia? Ei 5 lajia ainakin, niin gluteenittomia. Näettekö? Hurmaava. Joo, siis mä oon ihan häkeltynyt. Mitäs Tiiasta? No pyöryksissä kaikesta. Niin ajattele vähän, niin. Mihitsi saa kapua. Niin se on niin ihanaa, ettei kato yksin täällä. Joo, siis, niin, ei se voi ottaa niin, koskaan, se on niin noloa, koska se on noloa. Niin sä voisit tulla niin kateellisen. Joo, niin. Jotkut ihmiset on kateellisia siitä, kun mulkin on välillä tullut niin. Sellainen kakkukateus. Mutta ei, mul tuli munkkikateus. Onko sulla ikinä munkkikateus? On on no, koko ajan. Mulla oli vappu, niin hän sai vaan kauhean munkkikateusti. Joo, mä tiedän, mä ymmärrän. Jollain, vappu on paha aika. Jollain tosi hyvät munkit ja toisilla vaan ei ole munkkeja ollenkaan. Mutta... Voi, sä oot niin kyllä monimielinen nainen. Mutta siis nyt me nautitaan tästä tilanteesta. Me palataan ehkä vielä täällä samaisessa paikassa. Ehkä. Ihan pakko vähän vilauttaa teille. Siis mulla on gluteeniton, niin tota, hyvin arvoisa. Tässä on myös omentus ja Tiia on sitten taas normi. Näin. Kiitoksia. Haluatko sanoa jotain? Ei haittaa yhtään. Siksi on ihanaa, että se on kevät, niin tota. Noniin, nyt ollaan tota jossain. Missä me ollaan, Tiia? Melkes veneellä Lohjanjärvellä. Jee, jee, jee. Mitä tapahtuu? Pissat on kohta housu. Voi olla, että tämä on viimeinen hetki, kun ollaan kuivina. Ei tullut mitään. Okei, okay. Mitä mut... tämä tapahtuu? Eli Tiia joutuu nyt... Moottoriveneellä vaan Tiia. Tiia. Tiia joutuu töihin nyt. Mä annan semmosia käskyjä, että vedä itteäs päin työnnä pois. Okay. Eli vedä itte. Okay. Eli nyt Tiia joutuu vähän hommiin. Eli no, tota... Nyt sä et voi puhua mulle enää. Joo, nyt... Vedä itteäs päin. Joo. Tuolla meillä on toinen veneellinen väkeä ja nyt me jatketaan, mutta voi olla, että viimeinen hetki, kun ollaan kuivia. No niin, Tiia on täällä meidän apukuskina nyt, että mitäs Tiia menee? Onko homma hanskassa? Keppi on hanskassa. No mitäs tää meidän oikea kuljettaja? Haluatko sanoa jotain? Onko toi Tiia hyvä? On, tehän olette ihan mahtavia kaikki. Niin, no mä ajattelin, että ei sulla olisi ollut muuta sanottavaa kamesta. Tosi hyvällä meiningillä mennään, että... Mökkitaari täällä. Ootsä Tiia nyt kuvassa? Eli tota, nyt vaihdettiin vähän tämmöisiä, kun sä... Mikä tämä meidän
Tosi vauhdikasta menoa. Nyt me ollaan Päiväkummussa. Päiväkumpi on semmoinen mikä tää? Suomen hienoin kylpylä kyllä nyt joo, tulee olemaan. Uskomatonta. Joo, täällä on vähän remppaa. Joo. Mutta nyt meillä alkaa joku pilatestunti. Ja me syötiin just ihan mielettömästi. Meillä on volyymitkin hiuksissa, kun me ollaan oltu purjehtimassa. Joo, ja sit me syötiin ihan mielettömän juhuna lounassa. Melkein kaikki oli gluteenitonta. Niin mietti, ihan täydellä. Mä en kestä taas, mä pakaudun. Ei pakaudu. Nyt me vedetään vähän pilatestunti. Nyt rauhoitutaan. Joo, pienes hetki. No niin, tädit on ollut vähän vauhti päällä nyt. On vähän menoa ja meininkiä, vai mitä tiiä? No. Missä se ollaan? Nyt tuolta näkyy tuo meidän kyltti, missä me ollaan. Eli... Päiväkummussa. Joo. Pohjalla. Eli tuolla käytiin äsken vähän jumppaamassa. Pitäis pilatesta. Oi, mä oon niin rentoa. Näet sä nyt oikein ihan kuin herään. Joo. Siis tää on ihan mielettömän ihana paikka. Ja täällä todella on tulossa, joskus oliko maaliskuussa, niin valmistuu toi uusi kylpyläosasto. Niin, vitsi, siellä oli kuulkaa linnunlaulantaa ja koivutapettia. Ja se oli niin upeasti sisustettu. Ei tämmöstä ole missään. Eli me tahotaan sitten maaliskuussa. Me tahotaan niin tänne kylpylään. Me halutaan, siellä on koivuja, koivun oksia ja mitä kaikkea siellä oli. Suolasaunaa ja kaikkea. Ei suola huone, vaan suolasaunaa. Ja erilaisia tuoksuja, elementtejä. Eli tärit tulee tupettaa sitten Päiväkumpuun, eikö niin? Kyllä. Näin me ollaan nyt sovittu. Joo, mutta hei, me jatketaan matkaa. Bussi lähtee. Ihanaa, apua neurottaa. Voi. Missä nyt ollaan? Koivulan kartanossa. Hei, mitäs täällä on ollut? Täällä on niin ihania saleja ja makupaikkoja ja huoneita. Täällä olisi kuulemma ikivanha aittaolta 1500-luvut, jos voisi ylöpyä rantasaunaa. Ja... Mites tää päätalo? Eikö tääkin oli jostain ihan? On. Täytetäänkö vähän millaista huonetta täällä on? Ootas vähän, mitäs me nyt tehdään? Me nyt tehdään tää tälle. Tämmönen pieni lemmenpesä. Niin. Mites Tiia, jäätäisikö? Olisi ihanaa. Kato. Missä se kamera? Me ollaan nyt vielä niin hyydyksin onnellisia. Meillä on ollut maailman ihanin päivä. Niin, siis me ollaan ihan niin. Onnesta kankeena. Purjehtimista, hyvää kahvia ja ruokaa. Ja ketäs tän meille on nyt suonut? Lumomatkailu. Joo, eli kiitos lumomatkailulle, kun me lähdetään Helsinkiin. Niin, mutta siellä odottaa uudet kujet. Niistä ehkä me vielä sanotaan joku sana tuo Helsingissäkin teille. Ehdottomasti. Pitkää päivää. Pitkää päivää, pitkää päivää. No niin, me ollaan taas siinä kohteessa Helsinki ja Mantsku, joo, mistä lähdettiin aamulla 9:00. Ja paljon kello tiiä nyt on? Onko se mitään haju? Puoli kuusi. Eli meillä oli tosi pitkä päivä. Miten meillä meni? Siis meillä oli niin ihana päivä, että tiedätkö, tätä muistellaan vanhana kiitkustuneessa. Joo, eli lumomatkat niin kyllä hoiti tämän tosi täydellisesti. Joo. Koko ajan kaikki hoitui ja nälkää vessatkin oli koko ajan. Joo. Ei mitään Tiialle oli murehti. Joka paikassa löytyi Tiialle vessa. Kyllä. Joo. Aina pääsi. Ja nyt mistä nyt on nyt matkalla? Gloria Fashion Show. Onko sun liput mukana? Kiitos Berneriltä Annelle näistä lipuista. Joo, eli nyt on kuule tämmönen tiedossa. Ja mä en tiedä, että... Me vaihdetaan nyt purjehdusvermeet vähän johonkin bling-bling. Ai jaa, mitäköhän se... Sullahan jo laittu. Joo, mä olin vähän hienona tuolla laivalla, koska ei voi koskaan tietää, niin, ketä tulee vastaan. Ei voi, ja niin, tulihan niitä. Niin, tulihan niitä, ja aika hyvin ne jakso meidän menossa mukana, vaikka jutut oli väliin vähän kaksimielisiä. Sitten jotenkin lopussa ne miehetkin. Jääkö lämpenee meille? Niin, ja sitten tuli niinku kaksi miestä niiltäkin ihan. Joo, ne oli aika... Joo. Eka kuunteli, mutta lopussa tuli niitäkin. Mites sen jälkeen, kun me tultiin sieltä veneestä, niin huomasitko itsessäsi mitään? En sano mitään. Nyt mä en sano. Sä saat sanoa. Mä en voi sanoa. Tiialla oli vähän housut. Ei ollut merkkumärkänä. No niin, tulihan se sieltä. Mitä sä pakotit? No niin, oli kyllä sato siellä purjehduksessa. Niin kyllä meillä... ne penkit oli ihan märät. Okay. Tää on niinku fakta, eikä mitään kaksimielistä juurikaan. Ei todellakaan, se oli ihan totta. Ja niin, totista. Mä oon fakta-ihminen, eikä mikään kaksimielinen. No niin, teet musta kaksimielinen. No niin, tää yksimielinen ihminen lähtee tästä nyt Tiian kanssa. Menettää. Lähdetäänkö menettää nyt? Joo, me lähdetään niin menettää. Okei, rahat tonne kauppoihin. Moikka.